kauppakassivideoita. Jaha. Siellä on kaljaa, pizzaa, Amerikan pizzaa, Riitan herkkupizzaa valmiina kaapissa. Sitten me lisäämme sinne, mutta tarvitsee lisätä Deep Ritket, Amerikan PPG, flauretti, sipsiä, eli leffa. Sitten kokeeksi tämmöstä ihan uutta. Maustettu lempeästi syrryllä ja paprikalla. Tämmönen kuin broiden paskaa. Broiden paskaa. Ja paskakaappi. Sitten juusto Edvardia tällä hetkellä. Number one. Ykkönen. Ja lihamakaronin laatikko. Atria. Ja paras vaihtoehto. Noin lähti vittu. Lähti ja lujaa. Sitten sisäfileet. Kot. Valmiita helpot. En oo maistanut. Mutta antaako tää siivet? Se näkee. Et onne. Sitten juusto Edvardia. Ei sisällä fosfaattia. Vittu. Tuokin on 5 vuotta vanhaa tilliä saatana. Ei kun silliä. Sitten tässä on kyllä enemmän kuin kilo. Tää painaa huomattavasti. Tää on varmaan periaatteessa vaan saa. Nyt on mennyt varmaan 2 kiloa mustaa. 2 kiloa mustaa. Ottakaa semmonen video kuin Colin McRae, joku championship. Siinä on 8 kilometrin pitkä paska. Ei vittu. Oho. Ei jumala. Täällä on lihapullat kermakastikkeessa, kermasmäiskeessä. Vittu, kaikkea mäiskettä sitä myydäänkin. Vittu kun jännättäisikin niin saata, toi on lämmintä toi pliso. Sitten Coca-Cola 033. Yes. Sitten Adrian lihamakaronin laadikkoa. Nuf nuf miehelle terveisiä, näin ne kauppakassivideot syntyy. Ei tee heikkoa. Sitä viinaa vittu kaupista. Viskikaljaa. Yes. Ja mitä vielä? Ei mulla muuta. Kauppakassivideo. Kuit.